vettä jään päällä. Rupeaa olemaan joka paikassa tätä vettä. Se on kuin ohkainen jää, 15 senttiä teräsjäätä tässä. Niin sitten kun tulee lunta paljon jäälle, niin se jää alkaa painumaan. Sitten kun jää painuu, niin vesi tulee jäälle railoista ja pilkkireijistä ja mistä nyt tulee, niin aika petollinen alkaa olemaan tämä jää. Se on niin ohkaista, se ei vahvistu ollenkaan, vaikka pakkasia on kovasti. Voi syntyä vaarallisia avantoja minne tahansa. Vesi syövettää, kun se purkautuu jään päälle vesi tuolta jostakin reiästä sitten, niin se syövettää hyvinkin äkkiä sen suureksi. Sitten lumi sataa päälle ja ohkainen jäätyy siihen, niin ei sitten kestäkään.